Okei, eli jalkoja vähän enemmän yhteen. Tissit vähän eteen. Ei, nyt meni liikaa. Sä oot bisnesnainen etkä mikään hutsu. Vähän semmoista niinku naisellisuutta. Onks toi sun käsitys naisellisuudesta? Ei naisena oleminen on mitenkään niin helppoa kuin sä kuvittelet. Ei ookaan. Hyvä, että sä ymmärrät sen nyt. Mut vähän semmonen luonnollisempi hymy. Joo, ei toi on nätti. Ja flirttaile kameralle. Sä syöt sitä kameraa silmilläs. Voi että. Ai Saku ihan ihastunut. Moi, mä olen Tessa. Hauska tavata. Siis ihan hirveetä. Mitä toi edes oli? En tiedä. Sä oot nainen. Okei, odota. Moi. Mä olen Tessa. Mitä sulle kuuluu? Okei, ja nyt sä olit sit ihan Paolo Koivuniemi. Kun sun pitää niinku, nyt vaan lopetat kaiken ton. Minkä? Nyt jätät nää kädet ja tiedätkö, oot vaan. Sä et näyttele mitään. Okei. Oot vaan ja esität mua. Moi, mä olen Tessa. Tomi kertoi jostain mainoksesta ja mä haluaisin kuulla siitä lisää. Paljon parempi. Joo, siis just tätä mä tarkoitan. Luonnollinen. Ja ylös. Älä pysy edes pystyssä. No on pysyttävä, koska sun pitää kävellä noilla kohta. Ota ihan lyhyt matka. Sieltä vaikka tähän. Noniin. Okei. Ota kiintopiste tuolta seinästä ja kato etees, kun sä kävelet. Noniin. No, tavallaan parempi. Eli tavallaan. No, hienot naiset kävelee niin, että niiden polvet vähän sipasee yhteen. Eikä tolleen lompsi hajareisin. Tarviiks mun nyt niin hieno olla? Sulla ei ole mikään kiire. Ota lyhyempiä askeleita. Älä harpa, koska sun haamekka on jäänyt periksi. Ei tästä tuu yhtään mitään. No, annetaanko olla? Hei. Noniin. Heiluta lantio samaan aikaan, kun sä kävelet. Sä muuten näytät ihan kävelevältä seipäältä. Pitäisikö sun istua hetkeksi? Erittäin hyvä idea. Ei. Häh? Sä oot nainen, sun pitää ristiä sun jalat. Kaikki näkee sun alakerran, herra jestas. Tiedätkö, minkä takia naiset meikkaa ja käyttää hajuvesiä? Niin, en mäkään siis tiedä. Tosi outoa jotenkin. Hirveän monimutkaista tai näin. Onks nää nyt sitten hienot? No ootpas sä nyt kiittämätön. Tee ite loppuun, jos sä haluut. Siis, eiks nää nyt ole niinku valmiit jo? Ei, kun se toka kerros tekee tästä lopputuloksesta paljon siistimmän. Ehkä sun kannattaisi nyt ihan vaan luottaa mun arvostelukykyyn. Tää enää. Noin. Nyt se on valmis. Älä, ei! Et koske mihinkään, tänne levii. Tissit on ihan miten sattuu. Noniin, miltä mä näytän? Tosi hyvältä. Nyt vaan muistat ton äänen, kävelet nätisti ja laitat sitten jalat suppuun, kun sä istut. Ja lopetat kaiken äijäilyn. Minkä ihmeen äijäilyn? Kaikki se röyhtäily ja tommonen, mitä sä teet. No enhän mä nyt sellaista tee. Mä olen hieno nainen. You go, girl. Ei, enhän mä nyt oikeesti voi tehdä tätä. Mikset? Mieti, jos Saku tunnistaa, mut
Kuin nolo se on. En mä voi mennä mihinkään enää sen jälkeen. Nyt sä et peru kaiken tämän vaivan jälkeen. Puhelin unohtuu. Moi. Tässä on mun kurssikaveri Tessa. Moi, moi, moi. Aha. Mä en yhtään huomannut, kun hirveä kiire tässä. Mä oon siis Reino. Tuomisen Reino. Tessa. Joo, ei, mun pitää mennä tästä, niin nähdään. Yes. Moi. Moi moi. Se meni ihan täydestä. Ei mikään ihme, sehän katteli kukaan vaan mun tissejä. Hei, sä teet itse sitä ihan koko aika. No enhän. Ja niin muuten tekee Sakukin. Hyvä. Mä menen. Kävely. Tessa, Moi. tunnistin sut niistä kuvista. Moi. Sakurainio, ja täytyy kyllä sanoa, että ilo on kokonaan mun puolella. Kerro. Kiitti. Ole hyvä. Ja tässä on ruokalistaa. Eikö teillä pitänyt olla Marikan tanssikurssi? Tavallaan. Mhm. Tai siis kun Marika jakoi sen meidän ryhmän 2 tasoon, kun osa ei halunnut tanssia, niin sit meidän huonompien piti treenaa Marian kanssa. Huonompien. Niin, mut sit sekin peruttiin, kun Pongolavalla oli joku ihme bändipalaveri. Mut sit Maria ei ollutkaan tiennyt siitä mitään. Minähän sanoin. Tietysti se oli se virtauksen pahin rasisti. No. Eipä nyt nimitelläs. Jake kumminkin niin myönsi ylireagoineensa ja katui tekoa. Niin varmaan. Ei, kyllä se vaikutti ihan vilpittömältä ja lupasi, että mitään vastaavaa ei tule tapahtumaan. Ja onhan se sinällään nyt hyvä näin, että ymmärtää tehneensä väärin ja oppii virheistä. Jospa tähän nyt sitten loppuisi tähän. Ok. Kiitos. Joo, ei mitään. Ja olkaa huoletta. Siis Jakesta ei varmasti ole teille enää mitään harmia. Kiitos, Otso. Jos se nyt sitten oli tässä. Hyvä. Otsolle ei sitten puhuta mitään. Ja foorumille ei kirjoiteta sanakaan tästä sitten. Mä ajattelin, että se jätkä olisi ymmärtänyt, mitä tässä maassa oikein on meneillään. Mutta ei. No, mutta meillä on kaikki kamat, eikö niin? Mennään. Täytyy sanoa, että mä oon otettu. Paitsi tuosta sun kauneudesta, niin myös siitä, että miten moitteeton sun taustasi on. Musta tuntuu, että sä
Sopit oikein hyvin tähän meidän kampanjaan. Kiitos. Ja mä otan kyllä oikein mielelläni tämän tehtävän vastaan. Se on mukava kuulla. Mutta, koska mä olen Karhufilmin työntekijä, niin sun täytyy sopia kaikki käytännön asiat sitten Tomin kanssa. Joo, se on ihan selvä. Hei! Itse asiassa soitetaan Tomille saman tien. Ei sun nyt heti tarvii. Ei, kun hoidetaan ikävät asiat alta pois, niin voidaan sitten keskittyä itse asiaan. Äiti soittaa. Hän on sairaalassa, niin on pakko ottaa. Ei mitään, mulla menee tässä. Tomi Karhu. Tomi, terve. Olipa hyvä, että sai sut kiinni. Kuule, me ollaan nyt tässä palaverattu tämän Tessan kanssa ja kyllä se on sillä tavalla, että me tehdään diili Karhufilmin kanssa tästä Virtauksen imago-kampanjasta. Sehän on hieno homma. Joo, mielellämmehän me se hoidetaan. Hyvä. Juuri näin, kyllä. Hei, mä ehdotan, että tavataan tässä jonain päivänä ja ideoidaan tätä juttua vähän yhdessä. Joo, sehän sopii kyllä. Noniin, hyvä. Mä laitan sulle vähän päivämääräehdotuksia, kun mä pääsen toimistolle, niin lyödään siitä joku sitten lukkoon vaikka. No, sopii. Ja Tomi, kiitos, että sä järjestit tämän lounastapaamisen Tessan kanssa. Vaikuttaa jotenkin oikein. Tai no, sanotaan nyt vaikka niin, että tässä voisi olla alku kahden aikuisen ihmisen hienolle ystävyydelle. Jos nyt ymmärrät, mitä tarkoitan. Joo, kyllä. Hyvä. Siis hieno homma, jos teillä synkkaa. Mutta mun täytyy tästä nyt mennä, niin palataan asiaan. Palataan asiaan. Kiitos. Jes, hyvä. Tää olit nopea. Joo. Huomasit, että Sakulla on uusi seuralainen. Jostahan se erosi sen vaimosta. Tai ehkä hän on nyt se syy siihen eroon. Niin, sitä voi vaan arvailla se. Joo, kiitoksia. Niin, mitäs? Pitäisikö meidän mennä vielä käymään istumassa jossain? Se nimittäin alkaa olla jo iltapäivä. Mulla on kiire. Ai, no, se on kyllä sääli, kun tämä meidän tapaaminen, joo kiitoksia, tuntuu jäävän vähän lyhyeksi. No, toisaalta nähdään me kohta, kun suunnitellaan sitten seuraavaa mainosta. Mähän olen vaan malli. Niin, mutta kun musta tuntuu, että susta olisi kyllä enempääkin. Sulla selvästi on älliä. Mä keksin. Me ollaan Tomin kanssa joka tapauksessa tapaamassa tässä lähipäivinä ja on tarkoitus ideoida sitä projektia vähän eteenpäin, niin sähän voisit tulla mukaan. En mä voi. Ei, kun ihan oikeesti. Nyt lakkaat vähättelemästä itseäsi. Mä suorastaan vaadin, että sä tulet. Se kuuluu siihen diiliin.